No joo, annetaanpas Oppelille hieman huomiota tässä nyt pikaisesti. Eli joku ystävällinen kanssa autoilijahenkilö on tehnyt tänne tämmöisen lommon tuonne kylkeen. Tuo oikein, niin kuin voisiko sanoa, että loistaa tuosta silmään tuolta kauempaa katsottuna, niin mä yritän nyt saada sitä pikkusen huomaamattomammaksi. Katsotaan, onnistuuko yhtään kotikonsteen. Tosi typerä juttu. Tässä ei muuten niin kuin sinänsä hirveästi lommoja tässä autossa ole, niin tuo on oikein typerä tuossa kyllä. Vaikkei tämmönen tuo ole mikään näyttelyauto muutenkaan, mutta saisi nyt olla kuitenkin semmonen niin kuin perussiisti edes. Niin. Katsotaas. Taidan koittaa ekaksi, että otan ihan kuumaa vettä vaan ämpäriin ja katsotaan, pomppaisiko se sillä yhdestä Mondeosta. Sain joskus aikanaan sillä aika paljon nätimmäksi kyljestä lommoja, niin lähdetään nyt sillä alkuun. Tämähän ei ole edes mikään halpa korjaus näillä nykyisillä sähkön hinnoilla, kun joutuu varaajaa tuolta tyhjentämään tätä varten. Ei merkittävää muutosta. Pelas vähän tätä kuumailmapuhallinta seuraavana. Varo, ettei liikaa lämmitetä. Aivan niin kuin tulisi vähän pyöristynyt tuosta tuo kulma. Tekis mieli sanoa, että se pikkasen niin kuin pehmeni se muoto. Okei, kokeillaan seuraavana jääpaloja, eli lämmitetään ensin tuota isompaa aluetta ja sitten tarjoillaan jääpalaa tuohon montun kohtaan. Voi olla, ettei sitä kylmyyttä saa näistä siirtymään riittävästi, mutta kokeillaan. No niin, panokset kovenee. Mulla on tässä kuumaliimapistooli ja pussillinen tällaisia. Eli nämä on näitä erilaisia tämmöisiä vetotappeja. Justiin tämmöisiä hommia. Täällä on kaiken mallisia näitä. Ajatus olisi, että kokeillaan liimata tuohon tuollainen ja sitten on tällainen työkalu, millä saisi pikkasen nypätä. Niin katsotaan, saisiko tuolla mitään aikaiseksi. Täytyy vähän putsata tästä varmaan rasvaa vielä pois. Kokeilen tämmöisellä pienellä ensin. Siellä on ensimmäinen tatti paikallansa. Annetaan hetki kuivahtaa ja kokeillaan sitten vähän napsauttaa. Kiristetään se tuohon hollille. Sitten laitan vähän lämpöä lähinnä tuohon ympäröivään peltiin. Ei ihan kylmää viittisi nypätä, mutta ei tuota liimaan kanssa saa lämmittää. Katsotaas. Kyllä se vähän taisi nousta. Millä se tuon liiman saa pois? Tuo tinnerillä tuo liima tuosta pois. No, jossain määrin joo, mutta tuo isoin klötti nyt on vähän tiukas. Pienet narvut nyt ei niin kauheasti haittaa, varmaan myllytän tämän joka tapauksessa sitten, mutta tehtävä nyt ainakin tuo liima tuosta pois saa. No, lähtien se tappi siitä lopulta irti. Ehkä se vähän parani. Vaatii kyllä vielä lisää käsittelyä. Vähän vaikea hahmottaa tätä muotoa, että onko se niinku tällainen näinpäin vai onko se enemmän pistemäinen vai mitä se on. Ehkä mä kuitenkin semmoisella pistemäisellä sitä vielä kokeilisin. Kokeilen tämmöistä pikkasen isompaa. No niin, katsotaas. Ei, nyt ei. Nyt ei liima pitänyt.
nyt se veto onnistuu ainakin hyvin. No nyt tässä on kyllä jotain selvää kehitystä jo. Nyt tässä erottuu semmonen pitkänomainen jälki mun mielestä, eli tällainen justi nyt, mitä voi kuvitella, että jostakin toisen auton ovesta voisi tulla, että voisiko olla, että olisi ollut vaikka toi kylkilista siinä sillä on sopivasti koholla ja se olisi iskenyt tuohon ja siitä olisi tullut semmonen ton suuntainen viiva. En tiedä. Voisihan tulla ostoskärryistäkin, mutta jotenkin tuntuisi, että siitä olisi tullut ehkä vähän erilainen jälki. Niin kyllä mä koitan laittaa tuohon nyt vielä semmoisen pitkän mallisen ja nypätä kerran sillä ja katsotaan, olisiko sitten jo lähellä totuutta. Noin. Ei ollut ihan semmoista, mitä mä olisin halunnut. Mä olisin halunnut semmoisen, missä on pikkusen pyöristetty se pohja. Tuossa oli tasainen, niin. En tiedä, mutta kokeillaan nyt tuolla. Siellä oli yksi semmoinen pyöristetty pitkä, mutta se oli vähän turhan iso. No niin. No. Kyllä siihen ihan kohtuullisesti tuli vetoa. Ehkä mä vielä semmoisella pyöreällä otan. Tuo ei ehkä ollut ihan niin hyvä, mitä mä olisin halunnut. Se puri ehkä ihan hyvin. Nyt aletaan selvästi lähestyä sitä pistettä, että kannattaako mun edes jatkaa enää. Toi on nimittäin jo tosi paljon parempi kuin mitä se oli silloin alun perin, mutta kyllä siitä vielä saa toki peilattua silmiin tätä epätasaisuutta, mutta että alkaa vähän hirvittää, että mitä jos mä kiskon sen huonompaan jamaan, jos mä jatkan vielä, mutta kyllä mä tossa tunnen montun vielä. Mä se näytän teillekin. No, ei nyt aleta nössöilemään, vaan kokeillaan vetästä vielä toi pieni monttu tuosta pois. En tiedä, olinko vähän hätäinen vetämään tuon pois. No, jotenkin lähti tämä liimakin noin helposti irti. Nyt se on jo pikkasen kyllä koholla tuosta. Pitääkö sitä vähän naputtaa? Yhtään en tiedä, onko tällaisessa mitään järkeä, mutta laitoin vähän ilmastointiteippiä tämmöiseen normaaliin pikkuvasaraan, jos se vähän pehmentäisi tätä, kun ei ole semmoista, mitä tähän olisi tarkoitettu. Niin. Tämä nyt ei sitten ole mikään opetusvideo, että kannattaa harkita 1, 2, 3 tai 4 kertaa ennen kuin rupeaa omaa autonsa vasaroimaan, mutta näinkin voi joku tehdä. Vielä tosiaan vähän kuuminaan sitä, että jos saisi pikkasen näitä tasattua sillä tuo lämpötilavaihtelu vähän nyppisi sitä suoremmaksi vielä. Ja se saattaa jopa toimia, näin kun tätä tässä katon. Että no, tähän mä nyt stoppaan. Pakko todeta, että emme välttämättä sitä tämän paremmaksi saa. Tai alkaa riskit kasvamaan, kun osaaminen nyt on mitä on ja työkalutkin on todellakin mitä on. Niin onhan se nyt paljon parempi kuitenkin. Ja
ei nyt aivan heti ota silmään. Näkee toki, jos tuota peilailee tuota pintaa tarkasti, mutta kuitenkin niin huomattavasti kivempi. Mutta tässäkin meni pieni tovi mukavasti puuhastellen pihassa. Huomattavasti nopeampaa varmaan syntyi tuo lommo tuohon, että olisi tietysti kiva, että kanssa ihmiset koettaisiin kunnioittaa tätä toisten omaisuutta, ettei nyt aivan hirveästi noita pökittäisi noita lommoja sitten kylkeen, mutta ymmärtäähän se tietysti, että okei, joskus pienet lapset voi vaikka pökätä ovella tai muuta, mutta että sitten jos se on se täti, joka siellä niin piittaamattomuuttaan huitoonilla autonovilla tai ostoskärryillä, niin se tietysti sitten vähän harmittaa. No, tuossa on esimerkki siitä, että mitä tämmöinen kotitallimekaanikko voi saada tämmöisillä välineillä aikaiseksi, että jos joku nyt haluaa yrittää, niin tuommoista pystyy ehkä tekemään. Ehkä parempaakin, jos on kova tekijä, mutta mä nyt en ole tämän kovempi. Varmaan, niin jos olisi oikein semmoiset kunnon PDR-työkalut, niin tuolta ikkunan välistä voisi saada ujutettua tonne semmoisen jonkun joustavan kepakon, jota saisi sitten käänneltyä niin, että sillä saisi pukittua tuota ylöspäin, niin sillähän tuo kaikkein paras olisi tehdä, mutta ei mulla tietenkään semmoisia työkaluja ole. Tämä on kyllähän niin kuin mielenkiintoista hommaa tämäkin ja oikein tämmöistä niin kuin kunnon käsityötä ja semmoista, mikä vaatii kyllä varmaan niin kuin sitä just kokemusta ja tuntumaa tähän hommaan, että tämän osaa, niin aivan hauska tätäkin olisi harrastaa ja opetella, mutta ei nyt aivan kaikkeen oma aika riitä, niin tämä on nyt se taso, millä koitetaan pärjätä. Muistathan, että jos laitat peukun tälle videolle, niin universumi kiittää sua eikä sun autoon tuu tänä vuonna yhtäkään lommoa. No niin, kiitoksia tästä. Palailemme. Moro! I've loved you the same this whole time.